Tuli ikkunasta. Tuli. Saitin keskellä. Ihan keskellä. Mitä te missä? Keskellä. Täällä on se mitään. Oli siellä ei ollut mitään. Siellä on taikuri. Korjaaksä Mikko? Kuulta. Kaks. Kuja. Mikä oli se saatanan kuja? Aaaa! Mikäs huone yks? Tuli ulos. Siinä on. Onko jääkaplevi? Oh. Onko A kato? AK näyttääkö hyvältä aseelta? Mä oon käyttänyt kertaakaan tässä pelissä. Oho. Näistä on. Oho, sä olit. Oho, niin oli. Yhdellä on sitten mulla ei näkynyt toi. Yhdellä on 600. Periste. Tää sun ampuminen kyllä hämmentyvällä. Ei vittu. Jees. Kuja mie... Oho, kujalla. Mitä on sitten luja? Oho! Mitä? Mä en... Sorry! Mä oon ihan pitu väsynyt. Siellä tikashuone, siellä vasemmalla edessä. Siellä. Tuolla. Jääkaapilla 3. Siitä tuot rauhassa. Pidä pikku äänenä. Mikko, hyvä. Napi pala. Syöksy! Vielä. Go! Syöksy! Ai... Seta! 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 Enemy. Seta! Are they ghosts? Pura ykkösi. Pitää, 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 pit